Moro Vasos ja Repo täällä terve ja mä näytän tällaisen ralliauton, kun mä oon nähnyt tubessa, että muutkin tekee tällaisen videon, mutta auton pariin. Tää on tällä hetkellä tällaisessa jutussa, mutta tällä ei ole ajettu kuin toissa talvena viimeksi. Ei ole vielä laitettu käymään. Mutta niin, tää on Volvo 740. Ja tässä ei ole tällä hetkellä akkua paikalla. Kihoten ollaan aina pidetty kiinni. Tällainen. Ja sisältä tää on. Ei tällä mitään musiikkivehkeitä ole, mutta on tällainen. Tällainen. Ihan hyvä ohjaa. Se on vähän imua ja tässä on kunnon ralliratti. Ei oo karvanoppia, mutta niin. Ja tähän minkälainen peräkotti. Sitä en oo kahtonut vähän aikaa. Miten tää muuten aukaa? Oliko se tästä? Tähän laitettiin tällainen Free Dash Hinge tarra ja varmaan näyttää tästä takapäin. Tänään on jousi. Sitten tuolla on joku, en tiedä. Voidaan sitten kävellä etupenkillä. Joku olisin sääntänyt tätä. Tässä oli ikkuna auki, kun mä tänään tulin katsomaan tätä autoa. Tuo on tyhjä. Mutta tällainen. Webastosta en muista, että toimiiko se, mutta onko tää oikeinpäin? Ei. Onko tää nyt? Missä tuossa? Nyt on vapaalla. Tää on lähtenyt vähän irti tästä. Pitäis laittaa kiinni ja tällä hetkellä tässä ei oo piikkirenkaita. Ne otettiin pois, vaihdettiin ne ja Volvo. Niin tosiaan tää on 740. 740. Ihan hyvä, tää on toiminut ihan hyvästi, mutta tää vähän. Tää on joku limontevolintaro, mutta tää lenti vähän. Tää meni vähän tuolla, repeesi. Kun ajettiin, niin tästä lähti tää takapuskuri. Tässä oli ennen musta. Se oli tässäkin, niin se taipui tänne alle, niin se väänti. Täällä ei minusta ole missään lattiassa reikkejä. Eikä kyllä peilejäkään oo tässä mennyt rikki. Hyvä auto on kyllä. Volvo. No. On siellä vissiin vähän vettä. Ehkä vettä. Tämä en usko, että vettä.
No. Tosiaan tällainen. Kaasuti on tuolla. Kaasuti tuolla. Tosiaan tuolla on tuollainen kaasutin. No kaikissa aatteissa nyt on kaasutin, mutta kiirissä kun näppältiin. Vähän jää. Pitää laittaa vielä toiselle puolelle. Kolmas video. No nyt on tosiaan konepelti kiinni. Volvo. Tää on 740. Tässä on kone uusi kone. Tällainen. No niin, ja tykätkää ja tilatkaa kanava, niin mä saan enemmän intoa tehdä näitä videoita. Mutta nähdään ensi videon parissa. Se on moi! Súbeme la radio que está mi canción. Siente